Kyllä. Joo, kyllä. Näkyy. Kaikki kameralle, kaikki tänne vaan joo. Paitsi ne, joilla ei ole kameraa, niin sitten jätte sinne taakse, niin ja sinnekin joku. Niin, kamerat on valmiina, niin voidaan aloittaa. Avioliiton tarkoituksena on perheen perustaminen siihen kuuluvien yhteiseksi parhaaksi sekä yhteiskunnan säilymiseksi. Teidän avioliittonne on tarkoitettu pysyväksi, jotta perheenne sinä yhdessä voisitte luoda onnellisen kodin. Näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Kalle Samuli Sierna. Tahdotko ottaa Pia-Kristiina Häkkisen aviovaimoksesi rakastaaksesi häntä myötä- ja vastoinkäymisissä? Kalle. Näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Pia-Kristiina Häkkinen. Tahdotko ottaa Kalle Samuli Siernan aviomieheksesi rakastaaksesi häntä myötä- ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Vastattuanne näin kumpikin kohdaltanne myöntävästi teille tehtyyn kysymykseen. Julistan teidät aviopuolisoiksi. Ottakaa liittonne merkiksi sormus toinen toisilta. Teidät on nyt liitto avioliittoon. Puolisoina olette keskenänne yhdenvertaiset. Osoittakaa avioliitossa toinen toisillenne rakkautta ja keskinäistä luottamusta sekä pyrkikää yhdessä toimimaan perheenne hyväksi. Voitte vaihtaa sun. Emme oikein paljon. Kiitos. Mamma villikkaus. Mäkin meinasin, että äsken nyt käy.